Fraktora on ihon lämpökäsittelyhoito. Vaikutuksiltaan hyvin samanlainen kuin laserhoito. Fraktorassa kuitenkin ihon syvä lämpövaikutus saadaan käsittelykärjellä, jossa on useita piikkejä. Niiden määrä vaihtelee 12–60 ja ne itse asiassa tekevät jopa pienen reiän ihoon. Niiden kautta kulkeva sähkövirta lämmittää ihon syvät kerrokset ja saa aikaan kollageenisynteesin kiihtymisen. Tämä kollageenisynteesin kiihtyminen lisää kollageenin määrää ihossa ja saa ihon tukevoitumaan ja siliämään. Hoidossa iholle asetetaan käsittelykärki. Ensin iho puudutetaan puudutevoiteella ja ihon puuduttua sopivaksi valittu käsittelykärki kiinnitetään koneeseen ja kärki asetetaan iholle. Kärjen piikit tunkeutuvat jopa pienen matkan ihon sisälle ja kärjen piikkien ja reunoilla olevien neutraalielektrodien välillä kulkee sähkövirta. Tämä sähkövirta saa aikaan ihon lämpiämisen ja stimuloi kollageenisynteesiä. Toimenpiteen vaikutus näkyy välittömästi punoituksena iholla. Muutamien viikkojen kuluttua näkyy ihon siliäminen ja parhaan vaikutuksen saa, jos hoidon tekee niin sanottuna sarjahoitona eli toistaa sen 3–6 kertaa.